Ja morjesta vaan kaikille, Mikko tässä ja tervetuloa aamukahvin pariin. Viime yönä mä näin unta, että mä pelasin Half-Life-modeja. Ja kun mä heräsin, niin mä edelleen olin jotenkin silleen motivoitunut, että mä haluan tehdä jotain Half-Lifeen liittyvää. Mä mietin, että G-modia mä en ole pitkä aikaa kokeillut ja G-modia löytyy kaikenlaista kivaa sieltä workshopista, niin mä menin sitä vähän tutkimaan ja mä löysin sieltä tän SCP-kentän. Mä en oo koskaan pelannut sitä SCP Containment Breachia, mutta mä oon kattonut tosi paljon videoita siitä. Mä en oo pelannut sitä siksi, kun mä en vaan oo juman kautta uskaltanut, mutta koska tää on Garry's Mod, niin meillä on se pien etu, että mä voin aseistaa itteni. Mennään tällä RK95:lla, koska Suomi perkelee ja niin edespäin. Katsotaan, se on Entities Ammo, ja se on 762x39, missä se menee tosta noin. Katsotaan, Okei, joo. Eli tää kenttä, mä en tiedä kuinka pitkälle näitä on tehnyt ja kuinka tarkasti. Mutta täällä kaiketi on joitakin niitä SCP-tä. Mutta ne taitaa olla vaan modeleita. Et mä en tiedä, tekeekö ne oikeasti mitään. Mutta mä myöskin latasin semmoisen entity, millä pystyy spavnaamaan toimivan SCP-096 sen Shy Guyn. Joka on ehdottomasti yksi pelottavimmista SCP-stä mun mielestä. Mä oon tosi paljon lukenut sitä Foundation... Oho, kato, 173. No hitto, tämähän on just tää aloituspaikka. Jep. Mä oon tosi paljon lukenut sitä itse wikiä. Se on tosi siisti sivu. Siis ne jotkut niistä tarinoista ja artikkeleista on niinku, jotkut on vaan tosi mielenkiintoisia, jotkut on legit vähän pelottavia. Niitä joskus kun lukee yöllä, niin alkaa se mielikuvitus vähän laukkaamaan ja niin edespäin. Katsotaan nyt, mitä me löydetään täältä. Voidaan sprinttaa pikkasen kovempaa kuin mitä se jätkä siinä pelissä. Mä oon itse asiassa aika paljon niinku, enimmäkseen mä oon Markiplier tätä kattonut, kun se on pelannut sitä. Ja mä oon niinku aika lailla up to date niinku siitä, että milloin aina tulee jotain uusia SCP-tä siihen peliin tai tapahtuu jotain hienoa. Mutta tosiaan, kun en koskaan oo sitä itse pelannut, niin mä en ihan kaikkea tiedä. Että miten mitkäkin SCP toimii, minne pitää mennä, mitä nappia painaa. Mä tiedän sen menetelmän, mitenkä tota niin se... onks se nyt Old Man? Mä en muista mikä sen numero oli. Mutta... Et miten sen saa niinku kaapattua uudestaan. Se on suorastaan karmiva se tapa, miten se pitää saada kiinni, kun sinne pitää laittaa uhri sinne sen niinku häkkiin. Mites täällä on? Tää on joku... Mitä helvettiä? Siis lukikseeks tää ovi? Vihreä näyttäis olevan niinku päällä. Halo? No, nää on vaan näitä sellejä, mistä haetaan niitä Class D personnel. Elikkä yleensä justiinsa kuolemaan tuomittuja rikollisia tai vastaavaa. No hei, kokeillaanpas tätä. Katsotaan mitä tästäkin seuraa. Kuinka hyvä idea tämmönen on. Moro, mikä buugi? Oi vittu, okei. Okei. Oi, okei. Okei, joo. Okei. Hetkinen, itse asiassa mä haluun nähdä, kun se tulee tuolta. Jos sä saat on oven auki. Ei perkele! Ei saat! Huhhuh. Okei, ei oo ihan niin ultravihanen kuin mikä se on tossa niinku ihan oikeassa pelissä, mutta katsotaanpa, jos me saatais se hengiltä mitenkään. Jotakin mikä ampuu kovaa. Ihan perus haulikko varmaan saattais toimia aika hyvin. No tossa on barretti. Mä veikkaan, että tää saattaa toimia ihan hyvin. No niin, okei. Mehän johdatettiin se tonne, eiks vaan? Onko se vielä siellä? Minne se meni? Menikö se takas sinne, missä se alun perin oli? Missä se on? Oh fuck, tästä tuli just aika inhottava. Mitä nää tekee? Katsotaan, mä painan molempia, niin katsotaan mitä se tekee.
Kun se jotain ääntä se piti, mutta... Missä se on? Onhan täällä enemmän alueita. Hemmetti, eihän me olla tutkittu mitään. Nyt meillä on vaan kuule semmonen ongelma tässä, että... Mä en tiedä, missä se saakeli jätkä on. Okei, missä se Shy Guy on? No niin. Joo. Okei, tossa on toi sähköportti. Hitto, mä en ollenkaan älynyt mennä tänne. Hei, tässä ollaan. Tää on se. Katsotaas. Ahan, se avasi ton 173 oven. Tyhjää on. Mä menen vaan suoraan tänne näin. Toi autogeneraattori ääni on fucking spooky, kun se yhtäkkiä tulee. Pääseeköhän tän... Oi saata, hoi! Huihihi, okei. Okay. SCP-012. Hei, tää on se musiikkijuttu. Tai siis se niinku sävellys. Mä kuulen, että niinku sivuja käänneltäs. Ah, mä pystytin mun aseen. Okei, no täällä ei selvästikään, you know, ole sitä. Tätä mieltä mä oon sun musiikista, saatana. Okei. Okay. Let's reload this motherfucker. Missähän se Shy Guy on? Mä halusin vähän jutella sille. Sentient object. 372. Mikä tää oli? Ah, tää on se peripheral jumper. Hyi vittu! Yäk! Tää on se, mikä niinku vilahtaa sun niinku silmäkulmassa aina semmonen vihreä outo otus. Ovea ei saa auki. Ehkä se on hyvä. Mä ammun tuon lasi. Okei, se on aika kestävä. Täällä ei oo mitään muuta. Mielenkiintoista. Okei, tunnistan tän käytävän. Tossa on yleensä kaiken maailman esineitä sun muita. Tulipa keitettyä väkevät kahvit, huhhuh. Hei, tää on se pääkallo, mikä aiheuttaa tota, niin sen semmosia niinku flashbackeja ihmisen kuolemiin. Joo, se pitäisi olla tossa, mutta sitä ei oo. Hissi. Okei, ei mennä siihen vielä. Mitä? Miksi toi nappi on tossa? Hitto, täällä eksyy helposti. A time switch closes the door automatically. Jaa, jaa. Okei, katsotaas. Hetkinen, eikös tää oo tota niin sen... Ah, fucking dog shit. 96 toi huone. Mun mielestä toi on se. Missähän hitossa mä oikein meen tällä hetkellä? No tai lamppuja. Ah, hei joo, tää on se varjoshow. Tossa valossa niinku näkyy, kun varjot tekee jollekin jotain. Fuck your light show, bitch. Pitäis pavna varmaan se 96 jossain vaiheessa uudesta. Kattoo vähän, että mitenkä se handlaa tätä barrettia. Ahaa, tässä on näitä checkpointteja. Pääseekö tästä läpi? Ui, mikä meteli.
Hitto vie, se on käyttänyt aikaa tähän. En mä tiedä, onko se vaan niinku, tetsä, repässy niinku tän kentän suoraan sitä itse pelistä, vai onko se hän oikeesti käsin tehnyt tän? Mitä vittua? Ovi auki. No. Mä menen tälleen sitten. Fuck you. Tää on se tekoäly, eiks tää on? Mun mielestä. Alo? Sorcerer computer. Mä kautta kun lähtee kova ääni tästä barretista. Läpi vaan. En mä tiedä, jos tässä voi löytää niinku avainkortteja tai jotain. Miksi nää käytävät on näin älyttömän pimeitä? Oh, hei, se on tää maski. Suihku. Sehän tuolla sisällähän sen niinku pitäisi olla, eiks vaan? Joo, täällä. Tuolla huoneessa, mutta se ei oo siellä nytte. Kelatko, jos se saisi kaikki SCP:t mukaan tähän? Se on aika mielenkiintoista. Halo? Ihan älytön sokkelo. Ei mulla ole mitään käryä, minne mä oon menossa. Wow, miksi tää on näin? Oho. Eihän tää nyt se Endless Staircase juttua. Eihän se edes oo täällä niinku alueella itessään. Aa, tää on tää arkku. Jee, yeah, sitä minäkin. Jaa, no ei täällä nyt hirveämmin kyllä on mitään silleen niinku nähtävää, ellei justiinsa tota niin tämmöstä kenttää haluu käyttää johonkin pelimuotoon kavereiden kanssa, tai murderia tai... No en varmaan Troublein terrorista on, vai mikä se on. Missäs mä nyt on? Oo, oh, Blake Doctori! Hyi hyi. I am the cure, vai mitä se oikein sanoo? On tosi pelottava, kun se vaan kävelee käsi ojossa, että tuus tänne poika. Anna kun setä auttaa, mitä helvettiä. Ah, hissi. Okei, okay, mä voisin ehkä vaan noklippa ja kattoo nää loput paikat. Katotaas. Wow, kattokaa. Mitä, onks se in-gameskin näin älyttömän iso? Omega Warhead Silo? Damn. Hm. Hissejä. Mitä helvettiä tuolla on? Mitä vittua? Mä toivon, että mä lennän jotain, johonkin niinku naamaa tai jotain. Heitkinen, se 96 muuten voi olla tässä huoneessa siinä in-game. Se tappaa sen yhden sotilaan sinne. Sentient and violent. Niin kuka? Niin mikä? Mitä täällä pitäisi olla? Mä en oo ihan varma. High voltage. Mikä vittu toi metsä on? Miten sinne pääsee? Tässä on sen... tää on sen old manin... Joo. Tää on se sen niinku... pitomesta. Kiva, kun silläkin joutuu dedikoimaan noin valtavan säiliön ihan vaan siksi, kun se on niin vaikea saada. Ah! Mitä vittua? Hyi, saatan! Ohohohohoh! Okei. Okay. No, tää ei oo yhtään fun. Mikä tää paikka on? Kertokaa mulle joku, mikä tää paikka on? Miten tänne pääsee? Miten tänne joutuu? Hyi helvetti, mä haluun pois täältä. Tiedätkö, jostain syystä tää niinku alueiden glitchaaminen ja tämmösen niinku asioiden näkeminen tekee jostakin asioista vielä enemmän niinku pelottavia. Huh, toi on iso. Nää on ne Old Manin käytävät mun mielestä. Tuossa on se valtaistuin, missä se voi istua. Katsotaas. Nyt minä istun täällä. Tää on mun paikka nyt. Mä pistän siihen jotain, katsotaas.
Sinä! Sä oot uusi... No sä oot old man, joten... Hehehe. Mies istuu siihen. Noni. Silloin hauskaa siinä. En mä halua olla. Lol. Okei. Minnepä sitten. Tässä on tää yksi tuhoutunut seinä. Mä muistan nää niistä videoista kyllä. Mitä tuolla on? Tota paikkaa mä en oo koskaan en edes nähny. Gate A. Musiikkia. Okei. Mikä alue tää on? Ulkoilmaa. Mä en oo koskaan nähnyt kenenkään pelaavan tätä kohtaa. Mä oon kai nähnyt screenshotin, että se päästy jonnekin ulos. Kai niinku yksi siis pelin endingeistä tai jotain. Mutta... En tiedä miten tää homma niinku toimii. Ah, ase. Okei. Nyt jyrisee. En tiedä mitä se meinaa, mutta... Ah! Tää on varmaan niitä jotain ihan loppupuolen alueita. Mikä tää tunneli on? Dial for gate assistance. Vai ihan pirun iso tunneli. Siis onks tää tieki ihan joku alue minne pääsee siinä pelissä vai? Okei, joo tästä. Musta tuntuu tietysti, että se on varmaan ripannut tän suoraan, koska tää on massiivinen. Tää on niin älyttömän iso kenttä. Okei, no hei. Meidän viimeinen juttu varmaan, mitä me halutaan kokeilla, on se, että saadaanko me se Shy Guy hengiltä. Katotaas. Noniin. Okei. Ladataas tää romu. Ja tehdään näin, että se ei saa meitä kiinni. No niin, siinähän juokset. Tu mikä huuto. Lopeta huutaminen. Jesus. Niin se osaa tulla tänne ylöskin. Ähä, fuck you, et saa muakin. Okei, hetkinen, spanutaan. Ah! Saatana! Vittu, meinasin pränkätä, helvetti! Niin. Loppuu se vitu huutaminen. Okei, no mitäs tapahtuu, jos me tehdään näin? Bileet, Janne läks... Mitä vittua tapahtuu? Hei, että käde... Okei. Okay. Noniin. Eiköhän se on nähty ja koettu nytte. Näihin kivoihin ääniin lopetamme videon. Nähdään taas toisten juttujen parissa. Morjes!